Niin, terve täältä 22 Lokimat-messuun tästä Stuttgartista. Ollaan täällä Liinvaaren porukalla. Mun nimi on Pekka ja olen tässä Tero ja Sepon kanssa katsomassa, että mitä uutuuksia maailmalla on näin covidin jälkeen. Niin, mitä tulee ekana mieleen? No ensinnäkin tosi hienoa, että messut pystytään järjestämään ja kiva nähdä näin paljon porukkaa liikkeellä. Varmaan 8 hallia kierretty, 15 kilometriä kävelty. Paljon hyviä keskusteluja siinä. Joo. Siinä ehkä omat tärkeät. Mitäs Sepolla ensin? No vähän ehkä sellaista pientä pettymystä tai vastaavaa, että selkeästi hiukan varovaisemmilla messubudjeteilla on näyttelijäasentajat ollut covidin jälkeen liikkeellä, mutta tuskin tässä nyt mitään oleellista näkemättä sen takia jäi. Joo. Nähtävää oli silti paljon, vaikka vähän ehkä osastot oli viime kerrasta pienempi. Totta. Me tehdään nyt seuraavaksi teille koostetta, että mitä me on nähty, mitä havaintoja ja mitä tulkintoja me on tästä niin kuin kattauksesta nähty, että ei muuta kuin nauttikaa vaan koosteesta. Hyvä. Joo, messut oli tosiaan aivan täydet, eli porukkaa oli runsaasti ja nähtävääkin oli niin kuin tosiaan 10 hallin verran. Eli niin kuin, tänne kun lähtee, niin kannattaa tehdä suunnitelma, mitä haluaa nähdä ja miettiä päivän reitit, jos on vain yhden päivän paikan päällä. Tosiaan niin kuin COVID ei tässä pahemmin näkynyt. Lukujen valossahan messut oli menestys kuitenkin, että kävijämäärä oli 50 000 luokkaa, mikä oli toki 10 000 vähemmän kuin ennätysvuonna ennen COVIDia. Ja näyttelijäasettajia oli kuitenkin melkein 1600. Yllättävää ehkä on se, kuinka saksalaiset nämä messut on. Vieraista hyvin suuri osa oli saksalaisia, jopa ihan siitä Stuttgartin lähialueelta, mikä ehkä vähän näkyy siinä, että lähes 60% kävijöistä on valmistavan teollisuuden puolelta tulleita. Tämän vuoden messulla niin kuin oleellisesti esiin nousi toi Autostoren näkyvyys, eli niitä oli useampia ständejä. Joo, tässä ehkä näkyy tämä Autostoren toimitusmalli, että he ovat rautavalmistaja ja heillä on sitten eri määrä integraattoreita, jotka toimii yhdellä tai monella markkina-alueella ja nyt sitten useampi integraattori oli päättänyt tuoda messuille Autostore-demoinstallaation näkyviin. Ja Autostoressa, niin kuin kaikessa automaatiossa, täytyy tietysti pitää mielessä, että mennään se käyttötarkoitus edellä. On prosesseja, mihin tämmöinen Autostore-varasto sopii erittäin hyvin, ja sitten on muunlaisia prosesseja. Joo. Ehkä niin kuin sen kautta, että kuinka paljon keräilytapahtumia tulee, miten toistuvia keräilytapahtumia, niin pitäisi valita. Näillä oli aika hienosti erilaisia asemia. Sitten toinen asia, mikä oli hyvä, niin ei otti mahdollisuuksia jättää kerrosta alle ja välikerrosta. Myös tämmöisiä perinteisiä automaatteja oli mutta ei ehkä niin paljon kuin aikaisempina vuosina. Tarpeellista ja hyödyllistä menetelmää. No joo, AGV-puolella sitten niin tarjontaa oli todella paljon ja laidasta laitaan. Ja tässä kuvassa on nyt tuosta Mitsubishi Logisnexin tarjonnasta heidän AGV-kehitelmää, jossa korostui tämä manuaalilogistiikan ja AGV:n yhteenliittymä. Tämä oli kiinnostava mahdollisuus se, että et voi jättää epätarkemmin manuaalitrukilla ja automaatio löytää lavan lattialta, niin tämä avaa mahdollisuuksia semmoiselle yhteiskäytölle kyllä. Ja järkevälle applikaatioiden kehitykselle, kun automaatteja ei enää tarvitse boksata tiiviisti omaan paikkaansa. Muuten AGV:tä oli kaiken kokoisia ja kaiken värisiä. Ehkä koko ylipäätään on vähän kasvusuunnassa, mutta ihan jokaiseen applikaatioon varmasti löytyy sovellus. Tässä on tämmöinen, näitä oli useampia, tämmöinen vähän niin kuin Amazon-varastotyyppinen räkin tai hyllyn siirto
automaatti tai AGV. Tämmöisellä on myös omia käyttötapauksia ja tietynlaisessa varastotoiminnassa voi toimia. Näitä oli sitten niin kuin erilaisten koneiden tai kuljettimien yhteyteen tehty useita erilaisia tämmöisiä piensiirto-AGV:itä, eli niin kuin käyttötapaukset tuntuu lisääntyvän aika paljon. Joo, muuten pienempää vaunuja oli ehkä vähän vähemmän mitä aikaisempina vuosina. Tässä ehkä vähän näkyy se messun profiloituminen selkeästi tänne valmistavan teollisuuden puolelle, missä nämä välillä sitten tuppaa jäädä vähän pieniksi. Ehkä myös toisessa päässä, eli ihan ne raskaimmat sovellukset, siellä oli aika vähän tarjontaa sillä puolella. Joo. Se painottu tähän vähän eurolavaa pienempiin ja eurolavan kokoisiin. Joo, meidän tämä kotimainen solvingi siellä näkyy, eli oli myös edustettuna. Tässä on messujen yksi palkituista tuotteista, eli kolme erilaista tuotetta palkittiin eri ryhmistä. Tässä ehkä näkyy, että on aika tapetilla tämmöinen, sanotaanko medium-koon AGV, ja myös se, että näitä saa, he esimerkiksi tarjoaa tätä aivan komponenttina muihin ratkaisuihin mukaan. Ja nyt kun tällä sektorilla selkeästi tarjontaa on paljon, niin tämä voisi viitata myös hintakilpailuun, että todennäköisesti tällaisten ratkaisujen kustannustaso tulee laskemaan. Mutta ihan jokaiseen applikaatioon varmasti nykyään löytyy soveltuva vaunu, että jos tämmöinen tavaran siirtoautomaatio on mielen päällä, niin projektin toteuttaminen ei tule jäämään siitä kiinni, etteikö sopivaa siirtolaitetta markkinoilta löytyisi. Joo. Tai jos haluaa rakentaa sen ratkaisun palasista, niin sekin onnistuu nykytarjonnalla helposti. Kyllä. Selkeästi lisääntynyt oli sitten poiminnan automatisointi. Tähän näkyy ratkaisuja sekä perinteisillä teollisuusroboteilla, niin tässä, että sitten yhteistoimintaroboteilla, koboteilla toteutettuina. Vähän epäselväksi jäi se kobottien hyöty näissä applikaatioissa, semmoista selkeää ihmisen ja robotin yhteistoimintaa ei oikein näkynyt. Toisaalta perinteiset teollisuusrobotit viuhu selkeästi kovempaa, että tuli kyllä mieleen, että jos vaan voit laittaa häkin robotin ympärille, niin laita. Messulla oli muutamia ihan uutuuksiakin, ja yhden voisi nostaa esiin tämmöinen aika uusi idea tämmöistä tasoautomaatiosta. Tämä ihan siinä loppupäivästä osu silmiin, eli tuommoisen puulevyn päällä tai minkä tahansa liukkaan päällä tämmöiset mini-AGV veti tämmöisiä tarjottimia. Sinänsähän idea on ihan suoraan AGVn periaatteiden mukainen, mittakaava on vaan vähän tämmöinen matalampi ja pienempi lattia. Varastoitavia laatikoita useammassa tasossa, jota pieni robotti sitten liikuttaa. Joo, siinä on tämmöinen hissivetistä ylös. Tiettyyn tavara, niin kuin tässä oli esimerkiksi tässä koiran muonabusseja, niin ihan pätevä. Toinen semmoinen uutuus oli sinällään ei uusi asia, mutta niin kuin standardituotteena tämmöinen apteekkityyppisen tavaran käsittely. Eli niin kuin jos jotain pientavaraa, kelloa, korua, no varmaankin näitä apteekkitavaraa, niin tämmöinen standardituote oli ja ihan kustannustehokkaan kuulonen. Lisäksi oli sitten näytillä tämmöinen ratkaisu kanbanhyllyjen automaattitäyttöön. Eli voitaisiin automatisoida täysin automaattiseksi teollisuusympäristössä kanbanhyllyjen täyttö lähtien poiminnasta, kuljetuksesta sinne käyttöpaikalle ja loppuen tuohon räkkien täyttöön. Joo, se veisi tyhjätkin pois. Tämä oli kiinnostavan näköinen laite ja oli ihan tuotteistettu. Eli tosiaan tämä on niin kuin meidän näkövinkkelistä aika kiinnostava juttu, koska ollaan teollisuuden kokoonpanon ja logistiikan yhteistyösaumaa tässä vuosia pohdittu. Ja tämähän on ollut se manuaalinen osuus niiden laatikoiden vienti. Tämä näytti ihan hienolta. Tässä ehkä korostui nämä käsilaitteet, käsipäätteet, puettava järjestelmä, niin nousi ehkä
päällimmäisenä. No Saksa on aina ollut perinteinen niiden käsipäätteidensä kanssa, eli sappi on aika vahvana siellä, eli niihin on rakennettu vuosia näitä käsipäätteitä. Se ehkä näkyy tässä muutenkin, mutta tässä nimenomaan oli niin kuin yksi kiinnostava tuote, jos haluaa käsi vapaaksi varastosta. Niin, lisäksi tässä näkyy tämä Saksa ja SAP muutenkin ja SAPin tulevat tuotemuutokset. Saksassa jos myy softaa, niin SAP pitää näkyä isolla SAP-yhteensopivuus. Ja VM:n ja EVM:n tulevat muutokset. Joo. Selkeästi. Semmoisia operatiivisia järjestelmiä oli verrattain vähän sisäpaikannustavia jonkun verran. Tästä voisi nostaa tuon ehkä esimerkkinä, eli RFID:n niin kun kilpailija on nykyään koneen näkö aika hyvin. Eli tämmöisellä vauhdilla, jos pystyy lukemaan koodia, niin se on kyllä aika tehokas. Kamerat ja sensorit on kehittyneet ja ei välttämättä tarvita RFID-takeja enää, että voidaan palkkaa. Tässä oli yksi palkittu näyttelyasettaja, mikä oli tämmöinen softa-integraattori, tekoäly, fleetin hallintaratkaisu. Ja varsin tutut teemat tässä palkitussakin ratkaisussa oli esillä, että siellä oli tämä cloud, SaaS-maailma, helpot integraatiot ja se automaation yhdistäminen tähän muuhun softaan. Joo. Se mitä ehkä vähemmän näkyy oli nämä AR-lasit, älykellot, tämän tyyppiset ratkaisut, että aika perinteiset käsikapulat ja päätelaitteet siellä korostuu. Se on totta, ne oli lähes tyysti hävinnyt, mitä viime kerralla arvioitiin, että ei ole vielä kypsää, niin nyt näytti siltä, että ei ollut kypsää ja ne oli poistuneet älylasit melkein kokonaan. Näin yhteenvetona vuoden 2022 messuista voisi sanoa, että on palattu perusasioiden ääreen. Tulevaisuuden hahmotelmat ja visiot, mainitut älylasit ja muut vastaavat, loistivat lähinnä poissaololla. Nyt kun ympäröivä tilanne on mitä on, niin selkeästi halutaan toimivia, koeteltuja ratkaisuja, ei uutta ja ihmeellistä. Joo, esimerkiksi AGV ja erilaiset automaatioratkaisut, ne on kyetty jäädäkseen, eli ne on lähes normaalia komponentteja siinä, missä laatikokin varastossa. Ja tämä näkyy juuri niin, että se tarjonta on valtavan laajaa nyt. Aika toisiaan muistuttavia ratkaisuja saa useasta paikasta ja varmasti kaikkiin tarpeisiin löytyy kyllä tuolta sektorilta sitten vaihtoehtoja. Se ehkä mikä on haastavaa on se, että mikä on se oikea juuri sinun tarpeeseen, niin mehän voidaan siinä auttaa, että ottakaa yhteyttä ja meillä on tästä vuosien kokemus erilaisten tekniikoiden käytöstä, eli me kyllä mielellään autetaan valinnassa, että löytyy oikea menetelmä. Kiitos seurasta ja me jäädään innolla odottaa Logimat-messuja huhtikuussa 2023.